esimerkiksi Petäksellä, niin toi, joo, tällaista se vaikka. Okei, otetaan sit taas täältä päästä. Mitäs sulla on? Onko nää velho? Mitäs veikkaat? Mä en edelleenkään tiedä, mitä toi tarkoittaa. Ja joka ikinen päivä mut kysytään tuota. Voidaan vaikka jälkeenpäin sen, että Googlaa sen ystävä. Mene sinne. Etsi tieltäsi itse. En mä edes tiedä, miten se kirjoitetaan se Venäjä. Onko nää Venäjä? Sinne etsi Googleen kirjoittaa, niin saat selvä. Ei tarvitse vaivata mieltä, emme elä enää 1980-luvulla. Itse asiassa mä googlasin sen ja mun mielestä mä en löytynyt mitään järkevää vastata. Kaikki tää on kyse. Sä googlasit väärin. Sä on selvästi googlasit. Eikö se nyt Roni googlas väärin? Roni googlas väärin. No niin, eli se on. Et se on sama asia, mutta joo. Okei, olisiko teille jotain kysyttävää? Ilmeisesti ei. Keillä on kysyttävää? Onks joskus ärsyttävää, jos fanit johtaa? No niin, no joo, sehän on hyvä kysymys siitä niin, että voi miettiä sitä sillä tavalla, että jos te itse olette vaikka menossa kauppaan, teillä on 5 minuuttia aikaa ja sit sieltä tulee 10 mistä repii hihasta, että pysähdymme tähän näin nyt tunniksi. Sitä voi miettiä. Se kai se on välillä rasittavaa, kaikki on välillä rasittavaa, maidon juominenkin voi olla välillä rasittavaa. Haastatellaan ystävä. Mikä parasta tässä tapahtumassa? Tubet. Kumpi? Kaikki. Sano vähän kovempaa. Kaikki! Okei. Okay. Niin, että jätkäs tykkää pinkkupinskusta. Joo, ei oikein. Kysykää, onks hyvä olo? Onks ujo pissa? Joo, no ehkä vähän, jos te kaikki tuutte, niin ehkä jos. No niin. Siis täältä! Täältä tulee siniset valot. Oi vittu! Oh. Esittelyssä Fanta kierrepullo 5/5. Mitä Mitä mieltä olet tästä pullosta? No kierteet. Mikä kautta 5? 0. 5/5. 4/5. Okei. Joo, mä en tykkää tästä. Vittu. Joo, 5 euroa, 5 euroa. Nyt lähdetään. Nyt lähdetään juoksemalla vaan. Oh. Tässä. Nyt juoksää vaan. No. Joo. Joo, pidä tätä. Joo. Siinä. Täältä. Yritetään myydä Joo, pitäis olla. Näytä. Kyllä on selviä. Noniin. Ostettu Coca-Cola ja nyt lähdetään juoksemaan. Sairaan nopea. Voi vittu. Ei, niin se on. Nyt avataan tää. Joo, ja jos sulta ei, silloin ei. No niin, eli seuraava. Pinskulla mikä laji? Mulla on viljakäärme. Ei kun pääsetään. Juttu itse. 5/5. Nämä ovat hyviä. Hyppää. Tää on kysymys. Hyppää, hyppi. Ne oli. Hei, mitä sun koira voi? Minä lopetan tämän videon nyt tähän. No tää oli pientä esittelyä tästä tapahtumasta, tästä Game Day-jutusta. Emme vittiinkään kuvata kestämään ideoita, kun se vähän epäonnistui, kun tänne oli kaikki. Mutta eikä se haittaa, nähdään se on moro.